Missä maat on mainiommat, vetreämmät veet, sadat saarta niemet, lahdet rakkaat. Saavuin nyt tänne toiseen kerrokseen Uudenmaan partiopiirin toimistoon. Moi, olen Teija, Uudenmaan partiopiirin toiminnanjohtaja. Terve, mä oon Valkosen Pekka ja mä oon täällä järjestökoordinaattorina. Moikka, mä oon Hanna Niemi ja toimin Scouttiprojektissa työntekijänä. Ja Uudenmaan partiopiirihän on 67 lippukunnan piirijärjestö ja meillä on jäseniä noin 4000. Ja piiri sitten tukee ja palvelee näitä lippukuntia, että lippukuntia varten mekin täällä ollaan. Ja meidän toiminta-alue on sitten pääkaupunkiseudun ulkopuolella Hangosta Kauniina-Kaarina Virolahdelle Hyvinkään ja Mäntsälän kautta. Järjestää ohjelmaa koulutustapahtumia sekä koordinoi lippukuntien lähitukia eli aluetyö. Partiotoiminnassa on 70 testattua luottista. Partioasema on siis kokoustiloineen ja toimistoteknisinä apuvälineineen kaikkien partiotoimijoiden hermokeskus. Kiitos tästä. Nyt tää zooma, oho. Noniin. No niin hei, tervetuloa tutustumaan luottistilaa. Tää on täällä partioaseman alakerrassa ja tää tila tosiaankin on ihan vartavasten meidän luottisten eli luottamushenkilöiden käytössä. Täältä löytyy hyvät koneet nettiyhteyksillä. Lisäksi totta kai on käytössä tuo tulostus- ja kopiointimahdollisuus. Etsimme ohjelmaohjaajia eri ikäkausille, eli sudenpennuille, seikkailijoille, tarpojille, samoajille ja vaeltajille. Ohjelmaohjaajana vastaat piirin toiminnassa partio-ohjelman toteutumisesta oman ikäkautesi osalta. Pestissä ei ole ajankäytöllistä haastetta, kokouksia on noin 3 kuukauden välein, viikonlopputapahtumia ikäkauden mukaan.